7 uutista. Hyvää päivää. Tänään on varmasti tapahtunut ihmeellisiä asioita. Esimerkiksi ulkona lämpötila oli jopa 5 asteessa. Se on hyvin paljon siihen verrattuna, mitä tänä kesänä on ollut. Siellä oli jopa pieni kesäinen tuulenvire. Sitten muihin aiheisiin. Tänään Joonaanmäen lenkkipolulla meinattiin 2 nuorta lenkkeilijää raiskata. Raiskauksen meinasi suorittaa 70-vuotias. Pojat pääsivät kyllä karkuun. Ja sitten urheiluuutisiin. Makke, no ole hyvä. Anna vai? Just nyt. Okei. Nyt. Mä vaan jännitän, että eka lähetys mulla. Mut ei suita. Nyt mä aloitan. Tänään on keihäänheitossa tavattanut uusi Norjan ennätys. Anders Turkisen heitti 0,5 metriä taaksepäin. Ja pikajuoksussa Usain Bolt juoksi seinän läpi. Ja jalkapallossa Englanti oli paska. Niin, että haistakaa Tevon paskassa. Se maali vahtii. Ja sitten yhteiseen säätiedotukseen. No niin. Huomenna on luvassa erittäin melkein aurinkoista keliä. Onko? Kyllä. Hyvä. Siis melkein aurinkoista. Musta tulee japanilainen nyt. Saattaa olla jopa 4 astetta lämmintä. Nauttikaa kesäkeleistä, kun vielä pystytte. Musta se oli kyllä 12. Ei ollut 12. Se miinus. Ois liian kuuma. Miinusta. Jaa, ei Se ollut, olisi ei liian ollut kuuma. niin lämmintä. Ei niin lämmintä ikinä ollut Suomessa. 20 astetta miinusta. Vai oliko tänään 5? Tänään oli 15 astetta miinusta. Ja sitten mä raskasut nyt. Hei hei. Hei hei! Hei.